Hellure ja hellät tunteet, se on Nästivon Nette. Tervetuloa takaisin mun kanavalle. Ajattelin tänään, että puhutaan vähän epävarmuudesta, FOMosta, imposter-syndroomasta, kaikesta insecurity shitistä, mitä some tuo tullessaan. Mä katsoin yhden Leo Skepi-videon ja mulle tuli tää idea tästä, koska siis se sanoi niin hyvin, että siis jos otetaan huomioon nyt vaikka ulkonäkö, jonkunlainen status tai saavutukset, taloudellinen tilanne, elämäntilanne, onnellisuus, niin kun tällaiset asiat, niin kun, mitkä tekee ihmisestä vaikka 10. Niin jos sä oot vittu itse 10 ja sit sä avaat somen ja kaikki muutkin on 10, niin jostain syystä sun aivot alentaa sut siitä 10 pois, koska se ei niin kun osaa ymmärtää sitä asiaa, että se toinen ei cancel outtaa sitä toista. Tiedätkö, että jos on 2 helvetin hyvännäköistä, menestynyttä, itsevarmaa, niin kuin hyvää ihmistä, niin sit niitä on vaan 20. Ei silleen, että sun arvo romahtaa yhtäkkiä se, että sä oot 8, tai niin kuin näin. Ei, vaan sit teitä on vaan 2, ja se on hyvä asia. Mä en ole yleensä ollut semmonen ihminen, joka tuntee kateutta toisia kohtaan, tai epävarmuutta esimerkiksi toisten menestymisestä tai ulkonäöstä TMS, koska mä uskon vahvasti siihen, että jos mä näen mun ympärillä esimerkiksi mun kollegat vaikka menestyy ja on ihan vittu upeita ja does their thing, ja niille manifestoituu niitä upeita asioita, niin mä tiedän, että mun omat manifestaatiot on niin kuin lähempänä, koska nämä on synkronisaatioita. Ja se on niin kuin ego, minkä kautta sä elät tätä elämää ja katot sitä tilannetta, jos sä oot kateellinen siitä, tai jos sä tunnet kateutta, niin silloin sä pystyt itse esim. Niin kuin, hei, kaikki tunteet kertoo meille jotain. Vitu hauskaa muuten, että PPDM selittää täällä jostain tunteiden käsittelyssä, mutta tää on enemmän spiritual, kuunnelkaa. Silloin kun sä tunnet kateutta, tai jonkunlaista epävarmuutta, tai sitä sun oman arvon romahtamista sen takia, että sä näet, että joku toinen menestyy, näyttää hyvältä, vaikka saavuttaa niitä samoja asioita, mitä sä haluat, niin tartu kiinni siihen kateuteen, se yrittää kertoa sulle jotain. Se kertoo sulle sen, että nyt sä elät sun egos kautta ihan täysin. Koska jos sä poistat sen egon ja sä meet sinne ensinnäkin niin sun alitajuisiin niin kuin rajoittaviin ajatuksiin, mitkä esimerkiksi estää sen, että ne asiat ei vielä ole sulle manifestoitunut. Meillähän kaikilla on alitajunnassa tiettyjä niin kuin belief systems, jotka meillä on kehittynyt, mutta me voidaan uudelleen viilata niitä. Niin nyt kun me tajutaan, että okei, mä tunnen kateutta tätä kohtaan. Miksi? Mene syvemmälle siihen, että onko se niin, että sulle tulee semmoinen olo, että sä et tee itse tarpeeksi. Onko sulla semmoinen olo, että sä et tee tarpeeksi hyvin. Onko sulla jotenkin niin kuin ehkä ulkoisesti epävarma olo. Jos sulla on ulkoisesti epävarma olo, niin miksi ja mitä se kertoo susta? Niin kuin, tää on tätä shadow work shittiä, mutta niin kuin silloin kun sä tajuut, että sä elät sun ekon kautta, niin sä voit alkaa tekemään kaikkea hengellistä juttua, että sä pääset takas siihen, että sä katot tälleen ympärille, että okei, toi menestyy, toi menestyy, toi menestyy, toi menestyy, aivan just mäkin menestyn, koska ne on synkronisaatioita. Niin kuin just, siis vittu ihmiset lopettaa aina niiden niin kuin tavoitteiden niin kuin havittelun silloin niin kuin just ennen kuin se on niin kuin manifestoitumassa tällaisten paska-asioiden takia. The universe is testing us, honey, meidän pitää elää meidän sydämestä. Eli silloin kun sä näet, että sun ympärillä niin kun kaikki menestyy, niin kohta sunkin jutut manifestoituu. Mä yhdelle mun friendille selitin tämän tällaisena niin kun lapsekkaana versiona punaisesta autosta. Että okei, sä niin kun oot pitkään yrittänyt manifestoida, ja huom tässäkin, peep the problems, yrittänyt manifestoida punaista autoa. Yhtäkkiä sä näet, että kaikilla sun ympärillä on vittu upea uusi punainen auto. Älä oo kateellinen, että niillä on se uusi punainen auto, vaan oo silleen, että oh yeah bitch, kohta mullakin on se punainen auto. It's a mental fucking shift. Kun mä puhun niin kuin from a personal point of view, kun työskentelee silleen, että paljon postaa somessa, mun kissa kävelee tossa, se on sitten. Ota, haluatko? Vittu mikä ABCD. Niin, että silloin kun niin kuin just esimerkiksi on
postaa paljon somea ja käyttää paljon somea, niin väkisinkin tulee siis vertailtua. Se on ainoastaan inhimillistä. Girl, onko kaikki kunnossa? Se ei kestä nyt, että mun huomio on muulla. Yksi pointti, minkä mä haluan vielä tähän videoon sanoa, on se, että että ne ihmiset, ketä sä katot somessa silleen, niin kun sä katot niitä ylöspäin ja ehkä jopa siihen pisteeseen, että se alkaa niin kun sun sisällä murennuttaa sun omaa niin kun itsevarmuutta jne. Nekin ihmiset, nekin on vaan ihmisiä. Niilläkin on joku, ketä ne katsoo ja tuntee epävarmuutta, koska me kaikki tunnetaan sitä. Jos joku sanoo, että ei ole ikinä tuntenut epävarmuutta tai fear of missing outia esimerkiksi siitä, että joku vaikka, joka on samalla alalla kuin sä, on joku eventti teemässä ja sä et mene sinne ja muut on mennyt, niin tulee fear of missing out. Ja sit niin ainakin mun omalla kohdalla on silleen, että kun mulla on se bipolar ja mulla on BPD, että mun pitää oikeasti rakentaa. Ja mulla on se luksus, että mä rakennan mun elämän sen ympärille, niin kun, että minkälaisen elämän mun niin kun, mielenterveys ja sielu ja minä vaadin. Ja se on ihanaa, mutta se tarkoittaa myös sitä, että mä olisin hullu, jos mä vertaisin itteeni kehenkään, joka on terve, koska mun pitää mennä, I gotta go with the fucking feels and the flows, ja elää mun elämäni sen mukaan, ja sitten myös sekin, että vittu niitä omia saavutuksia, niitä rupeaa unohtaan. Esimerkiksi mulla tuossa joku aika sitten alkoi masennuskausi, muutenkin oli vähän hankalaa. Silti mä tein kuvauksia ja tälleen, ne onkin mulle, silleen mulle mun elämän suola ja erittäin siis voimaannuttava asia ja mä rakastan tehdä niitä. Mutta mun pitää just oikeasti tarkoin miettiä, että kuinka täyteen mä puukkaan mun elämän noita asioita, koska mä tarviin sitä muuta aikaa. Ne omat saavutukset on ihan hiton helppo unohtaa, varsinkin jos tulee, koska tää on object permanence tyyppinen juttu. Out of sight, out of mind, poissa silmissä, poissa mielestä. Jos sulla on pari kuukautta, esim. Mulle, että jos mulla on pari kuukautta, että mulla ei ole mitään semmoista sen suurempaa projektia teemässä, niin mullahan on semmoinen olo, että siis mähän oon ihan vittu nobody, never heard, ikinä tehnyt yhtään mitään. En oo saatana saavuttanut, enkä tehnyt yhtään mitään. Perseelläni istunut vittu, tiedätkö, ihan paska. Tollanen inner talk alkaa. Niin silloin sä otat kynän ja sä otat paperia ja sä oikeasti alat kirjoittaa ylös asioita, mitä sä oot saavuttanut. Ja ne voi olla konkreettisia asioita, niin kuin mulla esimerkiksi mun Nästivon netteuran kannalta, tai sitten myös henkilökohtaisia asioita, mitä on vittu käynyt ja mistä on selvinnyt. Koska mulla on ollut tosi vaikea ja raskas elämä. Ja mä en ole sitäkään puolta ikinä teille avannut, enkä tiedä avaankokaan, mutta se on myös yksi asia, mikä jokaisen pitää ottaa huomioon, että kun lähdetään sillä, että pelataan niillä korteilla, mitkä on saatu, sen pelin voi pelata ihan miten vaan ja saada niitä ässiä ihan sun muuta, mutta siitä lähdetään mitä on. Ja sä et ole yhtään sen paskempi, jos sä joudut ottaa sitä mielenterveysaikaa tai rentoutumisaikaa ja samalla muut tekee asioita. Sä et kilpaile kenenkään muun kanssa kuin itses kanssa. Että noi on sellaisia paskoja puolia, mitä se some herättää. Ja se on siitä, kun jatkuvasti tulee ihmisiä, jotka on kymppi, kaikki tekee, saavuttaa. Meidän aivot tekee tepposet meille. Ja sometauko oli yksi paras juttu, mitä mä tein. Mä en siis ottanut edes taukoa postaamisesta, vaan kuluttamisesta. Että mä nyt hirveästi keskityn siihen. Ja tää on myös ehkä mun oman luovan flow-tilan maksimointia. Että mä yritän vähemmän kuluttaa materiaalia somessa, niin kuin se semmoinen TikTokin doom-scrollaaminen. Ja sit se, että selaa just jotain Instagram-feedia, meemejä, TMS, kaikki noin mä oon jättänyt pois. Et mä teen mun hommat, mä postaan sen, mä katson kerran päivässä, että mikä siellä on meininki, vastaan kommentteihin ja tän tällaista. Se on tehnyt erittäin hyvää mun produktiivisuudelle, että musta tuntuu, että mä oon saanut ihan saakelisti paremmin aikaan. Ja muutenkin se semmonen, että ne nopeat dopamiinihitit vähenee, niin se on tehnyt hyvää mun
hermoston reguloinnille. Se on myös yksi asia, mihin mä oon ihan hyperfiksaatioitunut at the moment. Itse asiassa musta tuntuu, että mä oon nyt höpöttänyt varmaan jo vartin, et eiköhän tässä ole yksi video kasassa. Katsotaan, sanoinko mä mitään järkevää. Ja kiitos kun katsoit tämän videon tähän asti. Ota mun kanava haltuun, tykkää tästä videosta. Till next time.